Mä oon ollut vähän lukossa. Ja on ollut muutenkin vähän hankalaa. Mut mä haluaisin kokeilla jotain uutta. Värillistä tällä kertaa. Mut kun mulla on ollut näitä päänsärkykohtauksia ja sitten... 2 viikkoa aikaa. Muussa tapauksessa mä joudun käyttämään Topi Tuomolan strippejä. Se matkia töhertejä. Silloin juttu valmiina joka tapauksessa. Siis sä et voi olla tosissas. Kyllähän sä tiedät, että mun täytyy ajatella myöskin markkinoita. Sulle. Mä muutin just tänne takaisin. Mä oon töissä tuossa mainostoimistossa graafikkona. Mitäs sinä? Sulla on varmaan kauhean kiire. Mulla on yksi sarjakuvapropistus tulossa. Jaa. Musta olisi tosi kiva nähdä sun töitäs. No, se ei kyllä ole vielä ihan valmis. Se on vähän kesken. Eihän sulla ole kiire mihinkään. Voisit vähän istua itsellä. Samuli. Eihän sulla ole mikään kiire. Istutaan tässä vielä vähän aikaa. Mitä? Mä ottaisin yhden lasin punaviinien kiitos. Siis mä ihan täysin unohdin, että mulla olisi tosi tärkeä tapaaminen, että mun on ihan pakko lähteä. Ai jaa. No mut, mitäs huomenna, onks sulla jotain? Tai et voitais nähdä täällä kahvilla joskus 7 aikaa. Mä oon ihan harrastukseksi piirtänyt muutaman jutun, mutta olisi kiva näyttää niitä sun. Huomenna. Jos ei sulla oo mitään. Ei. Huomenna on hyvä. Nähdään sitten. Kiva. Okei. Okay. Moi. Moi. Kiitti lainasta. Mistä tullut eilen keikalle? On helvetin hyvä keikka. No jaa, jäit sä muistelemaan menneitä vai? Tavallaan. Tapasin Tiinan tossa. Onks se vielä yhtä hyvän näköinen? Ei. Tai... on. Mä varmaan tapaan sitä huomenna. Mäkin haluaisin törmätä siihen. Missä sä tapaat? Mä en mitään varmaan ole vielä sun. Mulla ei saanut viimeiskään yhtään mitään aikaiseksi senkaan. Mulla olisi vähän hommia tässä. No tää siis on oikeesti Tiina huomenna. No miksi se on niin paljon kiinnostaa? Ei mitään. Niin on muuta vaan kyselle. Ei kun nyt on ihan oikeesti. No okei. Okay. Sano Tiinalle terveisiä. Koska sä oot tehnyt nää? Tässä parin viikon aikana. On tosi hyvin. Oikeesti. Wow. Kiitos. Hei, mä oon muuten unohtanut näyttää sua ihan jutun. Tässä. Mä oon suunnitellut sen. Hieno. Kiitos. Saanko mä pitää? Totta kai saa. Olis taas kiva tehdä yössä joku sarjakuva. Niin olis. Mä väritin aika hyvin sun luonnoksia, enkö? Mä
en tee kuin musta pulsia. Mun on ihan pakko lähteä jatkaa töitä. Moi, mitä äijä? Mitä sä tähdet? Mitä luulet? Moi Tiina. Terve. Mitä sulla kuuluu? Tosi hyvää, kiitos. Voisis mä tarjota sulla vaikka yhden oluen tai? Kiva, kiitos. Okei, hyvä. Etkö sä oikeesti vielä? Miten niin? No kyllä sä nyt voit mennä jonnekin muualle, mun mieleksi. Kukaan mä voi jutella kenen kanssa mä haluan. Hyvää iltaa, vapaa ruoallisesti. Vittu, se meni herran. Tuo on Mustajärven fase, tai siis operaaminen ja... mitä äijä? No, mitäs tässä? Oottekö te siellä baarissa vielä? Joo, oot sä tulossa tänne? Ei, kato ku mulla on noin käsineet jäi. Varmaan sinne, niin voitko tarkistaa, että... Näkyykö niitä siellä? Mä odotan, käsineet on pois. Käsineet? Samuli. Samuli, onko Samuli? Ei ole täällä. Ei niitä täällä. No, sit ne on varmaan jäänyt jonnekin muualle. Joo, toivottavasti löydät käsineet. Täällä. Mä asun tuossa korttelin päässä. Sori siitä eilisestä. Ei se mitään. Mä pidän illalla semmoset pienet bileet. Tänään? Joo. 8 jälkeen. Haluitte tulla? Mun pitäisi kyllä mennä tekemään töitä. Mutta jos mä tuun myöhemmin. Voisit sä nyt näyttää niitä töitäsi? Mä en kyllä mielelläni näytä keskenäisiä. No, mutta näyttäisit jotain vanhoja sitten. Joko? Okei. Okay. Tää on tosi hieno. Se on kans mun suosikki. Kiitos. Mä voisin vähän värittää tätä. Vähän vihreä. Anteeksi, en mä tarkoittanut. Ei kun siis mä muistin, että mun kustantaja on tulossa, että mun pitäisi vielä piirtää pari sivua. Me nähdään sitten illalla. Joo, mä yritän. Markuskin sanoi tulevansa. Nähdään. Heippa. Moi. No hei. Mites menee? Että mitenkäs on edistytty? Ihan hyvin. Mä voisin tuoda jotain vaikka ylihuomenna. Jaha. No, sanopas mitä mieltä sinä olet näistä Topi Tuomolan stripeistä. On se vähän kehittynyt. On se vähän. Minä halusinkin kuulla sinun mielipiteesi.
Mitä äijä? Viinalle bilettää. Ei ku, on kävelyllä. Lähi omaa viinaa. Ei pysty. Deadline painaa. Ei pysty. Älä sit tuu. Et tiedä mitä menetät. Tuliko se tänne? Samuli, moi, mä luulin, että sä et tulekaan. Missä se tyyppi on? Kuka? Se yrittää jotain. Mitä? Varo! Tulit lisäleinkille, mitä? Mä luulin, että sä... Ei juole tänään viinaa. Mistä hyvästä tää on? Hyvää syntymäpäivää. Ei mulla ole synttäri. Mä oon vasta 3 kuukauden kuluttua. Mä en vaan kestänyt ajatusta, että joku muu ehtii ensiksi. Noi. Kiitos. Tee meistä sankari. Tee meistä sankari.